Jaksolla nähtävät järvet ja joet, joilla kalastamme, ovat luottamuksella uskottu käyttöömme. Säilyttääksemme sukulais- ja tuttavasuhteemme, joudumme valitettavasti pitämään nimet ja sijainnit omana tietonamme. Kaldoäivin erämaa itse on aivan Nuorgamissa, tai Nuorgamista etelään tietenkin, koska Nuorgami on Suomen pohjoinen kunta. Siitä etelään on semmoinen, en nyt tiedä alueen suuruutta, mutta aikamoinen pläntti maata, tosi karua luontoa, poroa ja kaikkea tommoista. Ei ole hirveästi kasvillisuuttakaan enää siellä. Sataa ja tulee kyllä. Mennään sateisuihin. Tää pikkuinen ukkosmyrkkö päälle. Kai tässä sateessa kannattaa lähteä rämpiä. No, pieni sade oli, mutta ei se meno haitannut. Pistettiin pressu hyvää ja vain. Voin kertoa, että pikkusen aikaa oli rankkaa tässä pari vesisadetta. Ukkosmyrskyä. Sitten semmonen 15 kilometriä. No sitten kohtalaa perillä, olut käteen, vapa lentää, sit voi hymyillä. Koko matka valehellut mulle näitä kilometrimääriä, 1 kilometri, 2 kilometriä, äsken oli 3 kilometriä, siitä on 2 tuntia aikaa. Niin yksi mikä on opittu on se, että kerro kaikki piilä, niin kilometritkin menee kohille, plus jää vielä pari kilometriä päälle. Niin. Lopulta perinne päästyämme aikaa oli kellotettu yli 8 tuntia, eli aika paljon oli aikaa mennyt 15 kilometrin matkalle. Kun pääsimme ensimmäiselle kohdejärvelle perille, keli oli siinä vaiheessa hieman painostava. Salaman horisontissa. Tummia pilviä näkyy. Semmoinen pinkki taivas. Aika nätti heittää perhoa siellä. Eli nyt ollaan täällä järvellä, jonka nimeä emme mainitse ja sijaintia emme kerro. Niin sanottuna, nyt sanotaan, että Rautujärveksi kutsutaan, eli Rautu ja Taimenta sijaitava järvi. Nyt ollaan 8 tuntia laskettiin, että ollaan tänään kävelty tänne ja kilometrejä ei vielä tiedä paljon tullut, mutta jotain siellä 10 ja 20 väliltä. Heti tullaan tänne, niin saman tien nopeasti tavarat kasateltta jotenkin pystyy sitten vapaa viskomaan. Nyt on neljä taimetta tuohon ekaankin puolen tunnin rykäsyyn saatiin yhteensä. Hyvä startti. Ensimmäinen yö takana. 10 tuntia ihan älytön myrsky. Tuulu varmaan 30 metriä sekunnissa ja satana niin kovaa siihen päälle, että desibelit on ollut varmaan jossain 300 tässä. Nyt ei muuten saada enää yhtä. Ei niin. Nyt pumppaamaan. Nyt lähetään puuhiin. Mitä perkele tehdään? Nyt mennään hakemaan vähän fisua. Nyt lähetään puuhiin. Hei.
tältä leiripaikalta lähdettiin sitten. Siinä olisiko ollut iltapäivää, eli aamupaleen jälkeen, heittelyiden jälkeen. Mentiin sitten kävelemään alle 10 matkaa edessä. Ja taas oli karua maastoa, ylämäkeä, alamäkeä. Onneksi suota ei ollut, koska oli kuivaa. Välietappi, mihin pysähdyttiin aika lähellä sitä meidän tulevaa kohdepaikkaa, mihin oltiin menossa. Pauli sitten nappasi siitä samalla kun tehtiin ruokaa, niin semmoisen mitallisen ruokakala ja paisteltiin se sitten siinä illalla pois. Haavimies oli aivan törkeän tärkeässä osassa tässä kalan nostamisessa ylös. Mistä? No niin, eli me ollaan nyt järven vieressä. Tässä on tämmönen pikku joki, joka laskee Vetsijärveen ja tuonne Tenojoelle asti. Sää saattaa olla aika hyvän kokoista taimenta. Kohta päästään heittää. Käveltiin sitten, olisiko ollut pari kilsaa vielä vähän etelään siitä. Päästiin sinne hyvälle leiripaikalle. Siinä sitten alettiin kalastamaan. Tietenkin teltta pystyy ensin sateen varalta ja kanat sinne ja saman tien Jordaniin heittää uistinta. Sadetta karkuun teltalle ja päätetään, että okei, nyt mennään vähän lämmittämään ja jatketaan tätä kalastusta myöhemmin, ettei täältä näköjään taimenta nousi ja kävelään sen teltalle päin. Siinä vaiheessa, kun itse on heitellyt lähes nollaa koko päivän ja sitten tuu teltalle, niin siellä on kaikki kolme ja näijät nostanut sitä iso taimenta. Kyllä siinä oli hieman jämmettynyt ilmeisesti hetkellä. Mistä sä oletkin? Tepakala. Otapa teppi videolle tää punnitus. Tää näyttää yli enemmän kuin se toi äsken. Mä veikkaan, että tää on lähempää totuutta.
Yksi, kaksi, yksi. Näyttää aina ohi. Ihan outas. Yeah! Yeah! Meillä on sitten kaksi päivää ja kyllä tekin tuli saamaan tällaisia tästä. Ihan seka oli time, mutta ei se vie mun uistin. Oho. Sitten kelataan takaspäin. Pitäisinkö päästä varaan takaisin tässä vaiheessa? Se jos ei saa. Hyvä. Oh. Pidän sen. Häh? Tuliko se tästä? Noni. Ja lisää tulee. Ei oo todellistikään. Lukenet vähän pois. Kyllä niin hyvän näköistä. Kaikki tietää mitä Masu sanoi. Tän takia tää tuo. Aivan törkeä hyvä. Siis tää on aivan sanan hyvä. Siis täydellinen suolapito. Tää oli hei kiroilumaton jakso. Täydellinen niinku maku. Kut. Aamulla heräsin 12 aikaa, lähdettiin kalaa tuohon ihan viereen, teltan viereen, juoksin sinne, niin kuin oli hito hyvä kalasää, niin heitin ensimmäisen heiton punaisen vettilotalla ja mitä siinä kävikään. Nappas eka kiinni, sen jälkeen se pääsi irti, tunsi ihan selkeästi, nyt siellä on vähän isompi vompale kiinni. Sitten jatkoin kelaamista vaan siinä, niin sitten se iski uudestaan kiinni. Sitten se olikin meno siinä, sitä niin taisteltiin sen kanssa. Eli päätettiin tehdä päiväretki siinä, kun oli sitten yksi ylimääräinen päivä maastossa. Ja lähdettiin siitä sitten kävelemään. Semmoinen 10 kilsan päiväreissu. Käytiin pari jokea siinä pyörähtämässä ja yksi järvi. Käytiin järvellä syömässä siellä pisimmälle. Sitten lähdettiin tosiaan kävelemään takas sieltä. Oli varmaan 7-8 tunnin reissu. Semmoista kevyttävää palauttavaa kävelyä. Kalastusta. Siellä oli joki aika törkeä kuiva. Siellä oli pelkkää kivenmäly, pikku lätäkköä vaan siellä täällä. Siinä tuli vonkale. Tuossa on hauki pinnaa alla, en tiedä näkyykö. Se luottaa, että mä heitän. Pieni hetki. Heitetään sinne. Noni. Saihan mä se. Mä sanoin, että siinä se katteli mua. Siinä lähtiin taas kelttaan päin ja itselleni en nyt tiedä voiko sanoa, että oli siinä yhtään iloksi muuttunut touhut, että oli nyt sentään vähän kalaa saanut, mutta pelkkää haukia, kun muut oli josta hyvän kokoista yli kilosta taimetta. Tämä meidän epäonnin sankari sai sieltä 1.5 taimenen. Vihdoin ja viimein. Kaikkien muidenkin reissu pelastikin samalla. Vihdoin! Ching! Siis se fiilis, kun kaikki muut on saanut yli kilosen taimenen ja itselle 25 sentti, 28 sentti isoin. Ei taimenta tuu. Nyt on heitto ja naps! Naps. Uhu. Latta. Vatsapuolen pala, vitsi se maistuu hyvältä. Siis maistuu ihan sairaan hyvällä, ei mitään rajaa. Ai ai. Taimen on nyt syöty. Taisi olla aika hyvää. Paikka alkaa olemaan tyhjä ja seuraava etappi onkin sitten
järvi. Oikeastaan viimeinen etappi, viimeinen määränpää täällä erämaassa. Aika uskomaton sää, plus 25, aurinko paistaa. Matka kohti jätetty taakse. Sieltä haetaan seuraavat isot taimenet, eikö kiepaut? Jee, jee. Loistavaa! Wow. Tiedät sillä hei, klikkaukset. Ekal hei tuolla tuntralla. Mä olen väsynyt tuota. Se onkin hyvä, kun täällä leirissä ollessa niin kuin nää vierit vaan painaa. Aamulla taas jatkettiin matkaa, syötiin illalla kaikki safkat, grillaatiin vähän kalaa nuotiolla. Tätä lähdettiin sitten siitä dallaamaan. Oli semmonen 20 kilsan marssi edessä. Ja laitoin kelloa sitten pyörimään ihan huvikseen. Viimeksi käytiin krapulassa sen 4-5 tuntia, niin käveltiin nyt 3 tuntia ja 52 minuuttia. Aika hyvää vauhtia ollaan tullut. Sitten vaellushan oli aivan törkeä siisti taas. Huikeeta lähteä tolleen kavereiden kanssa suunnitella reissuun koko vuoden. Sitten tosiaan viettää se yhden viikon siellä maastossa aivan niin kuin ulottumattomissa. Joo, kännykän kenttää löytyy silloin tällä, mutta sitä kännykkää ei tarvitse avata. Ihan huikeeta on ollut vuoden päästä tolleen.